No miten mä sen selittäisin? Ei ne ole mikään massojen ilmiö Suomessa, mutta muualla maailmassa, vaikka Jenkeissä ja Ruotsissa, on tosi kova juttu. Mä oon nyt tehnyt näitä jotain puoli vuotta. Pointti tässä on se, että mä haluan pehmentää kaikkea kovaa. Yleensä kaupungissa on metallia, sementtiä, kiveä ja kaikkia kovia pintoja. Mutta ihan samalla tavalla mä voin jatkaa mun filosofiaa työelämäänkin. Mä haluan, että työelämä pehmenee. Ja tää on mun tapa sanoa se kaikille. Neulegraffaamalla voi nimittäin sanoa ihan mitä vaan. Ja näissä töissä näkyy mun oma kädenjälki, mun persoona ja se mitä ajatuksia mä oon halunnut tuoda ilmi. Joskus mä kiinnitän töihin semmosia täkejä, joissa lukee jokin pieni viisaus. Kerran se oli, mä teen pitkää enkä pätkää. Mua otti silloin ihan hirveästi kupoliin se, että mun työsuhteet oli vaan sellaisia lyhyitä pätkiä. Ja mä halusin sille stopin. Mun mielestä näitä pitäisi tehdä enemmän. Miksei voi ilostuttaa ja piristyttää itse tehdyillä jutuilla? Kaikki pystyy tekemään näitä ja jokaisella on takuulla sanottavaa. Mun unelma olisi, että tämä ilmiö lähtisi niin sanotusti lentoon. Eikä näiden idea ole mitenkään teknisessä suorittamisessa, vaan nimenomaan kannanotossa. Jokaisella on sanottavaa. Ja tämä on helppo tapa tehdä se. Voi kutoa, huovuttaa, virkata, neulaa, ihan miten vaan. Ja sit kun näitä olisi paljon vaikka PAMin nimissä, niin me näyttäisi tosi siististi kaikkialla.